Okay. Jatketaan. Okei, tää ei johda minnekään. Tultiin tänne. Oho. Ai siinä oli toinen. Joka nurkassa. Mistä meistä tultiin? Onks toi... Ei, se on kylläläiset zombi. Luulin, että se oli noita. Koitetaan tätä suuntaa. Tuolla on myös joku, mutta se näyttää loppuvan tuohon heti. Tämäkin loppuu. Moi ei. Okei, hypätään pois veneestä. Vapataan se. Ja toivotaan, että aamu tulee pian. Ja toivotaan myös, että ei törmätä Endermania tai noitaa. Oho, tää on aika synkkä, että se... Mennään, se on kana. Skeleton, huomas mut. Onneksi ei osunut. Oho, ne kaikki näkee mut. Olis ne huonoja ampujia. Oho. No niin, nyt on kiva paikka. Avaraa. Oho! Oot sä tosissas? Jätä mut rauhaa! No ainakin saatiin nuoli. Kiitos. Oi ei. Eiks tämmösis paikoissa on ne pahimmat hirviöt? Niinku kaikki endermanit ja noidat. Hei! Nonni! Yes. Mitä löydettiinkään? Oho, se on vielä aika iso. Noni. Mikään ei voi enää pysäyttää mua. Minähän pääsen tuonne. Ai. Hei, ystävät. Moi. No. Onkos teillä? Joo, siellä on tommonen paikka, missä mä voin varastaa niitten kaikki arvotavarat. Oi, obsidiaani. Sitten mitä mä just kaipasin. Laitetaan kaikki turhat tänne. Ollaan aika kamala ihminen, kun me tultiin vaan niitten kylään ja pilataan niitten elämä. Mut ei me voida sille mitään. 2 kylttiä, ei. Pois. Ruoka on tärkeämpää. Ja nämä. Mitäs muuta? Turhaa mulla on. Dirt. Pois. Ja sit tässä voidaan paistaa tää ruokaliha. Moi. Mitäs haluat myydä? Emeraadi. Ei kiitos. Okay. Joku pitää omituisia. Tuo kaivo on vähän omituinen. Joo, tää on aika iso kyllä. Ainakin kun verrataan si... Mikä toi ääni oli? Mitä? Kuuluu toi omituisääni. Siis iso kyllä verrattuna siihen, minkä mä löysin mun englantilaisessa Let's Playssä. Se on paljon pienempi, mut... Ja sit sen ton, mikä toi ikinä onkaan, seppä paikka. Siellä oli pelkkiä omenoita ja yksi armori. Eli mullahan menee ihan hyvin nytte. Yes. Jos me hyövytään täällä jossain, vaikka tää... Miten te pääsette sinne taloon, jos... Huono paikka rakentaa ovi. Aamu tulee. No, ehkä me ei tarvikaan viettää yötä täällä. Hoidellaan vähän nyt zombeja samalla. Autetaan näitä kyläläisparkkoja. Moi! Mä pelastin teidät just. Mites myytte minulle? Kuulostaa vähän aggressiivisilta. Kansi lähteäkin. Joku tilanne etenee mihinkään suuntaan.
Moi. Okei, sekin on vähän. Kenes kodin mä vallotan itselleni? Semmonen, missä on kirjahyllyjä. Onko se just tää? Onko siellä kirjahyllyjä? Ei. Ei oo siellä. Se varmaan toi talo sitten. Hei! Jätä mun kaveri rauhaan! Heitä tästä rotten flash pois mahdollisimman nopeasti. Oi, täällä! Tää on nyt mun koti. Okei. Okay. Tässä täällä. Moi. Mä kuulostan niin rauhalliselta. Terve. Suttuuks jos mä tönin sitä valtavasti? Noni, okei. Okay. Oho! Se on niin nopea? Joo, se on nopea. Joo, otetaan vaan. Meillä on jo kuitenkin. Mä osaan enää tehdä sitä, että varmaan kun ääni on, saattaa olla vähän mennyt. Okei, eli tämmöisillä alueilla on hyvällä chanssilla kylä, tämmöisillä avoimilla. Mut sen mä kyllä taisin jo tietää. Mistä suunnassa me tultiin? Tultiin me tuolta, kenties? Mun muistaakseni. Joo, taidettiin tulla. Joo. Se kuulostaa niin iloiselta. Okay. Mä en oikein kuullut noita ääniefektejä muuten. Oho, mitäs se siellä oli? Ei mitään. Tää kuuluu ääni, mutta täällä ei näy ketään. Tuolla on tuo lihanpala. Moi. Nyökitä vaan. Hää? Tapahtuuko tässä mitä, jos me jatketaan vaan? Hei, se kuulostaa iloisemmalta. Ei kuulosta enää. Haluaisitko sä ostaa jotain kirjaa? Mitä? No, samaa mieltä. Joo, sun hinnoista. Sun hintoja vähän tässä. Ihmettelin.